Terve taas. Tällä videolla olisi tarkoitus käydä tämmöistä oranssia parispulkkaa läpi, että miten siitä saa varusteltua vaelluskäyttöön sopivan ahkion ja sitten, että mitä tulee ottaa huomioon, kun ahkio vedetään noilla vetonaruilla. Kiva, kun olet klikannut tähän videoon. Jos retkeilyaihe kiinnostaa, niin katso mitä kaikkea muuta mulla on tällä kanavalla tarjolla. Tarvitset 7 millin paksuista narua, 5 millin paksuista kuminyöriä, 3 millin paksuista narua, 2 karabiinihakaa, 5 reitettyä puupalikkaa, akkuporakoneen ja kuumailmapuhaltimen. Tää on 2 sentin paksusta pyörätä keppiä, löytyy rautakaupoista sun muista. 5 kappaletta noin 10 sentin paloja ja keskelle tehdään 2 6 millin reikää meidän kuminyöriä varten. Ohummasta narusta leikataan 12 kappaletta reilu 20 sentin toista pätkää. Ja niistä solmitaan tän näköisiä pikkulenkkejä. Ja tähän tehdään 8 solmu, niin saadaan siihen paksu solmu ja paljon narua, niin se ei tule noista reistä läpi. Nyt laitat naru kaksinkerroin. Ja tänne todella juureen tehdään ensiksi tämä lenkki. Aivan tänne juureen. Tavallisessa solmussahan tämä pää tuotaisi nyt tästä lenkistä läpi. Mutta 8 solmussa tullaan tämän koko nipun ympäri vielä kerran alakautta. Ja sen jälkeen tullaan tuosta lenkistä läpi. Nyt koska me halutaan tähän paksu ja ruma solmu, niin pidät täältä lenkistä kiinni ja sitten tästä päällimmäisestä tai ylimmästä kierroksesta ja niistä kun vetää, niin näin siihen saadaan tarpeeksi paksu läjä narua ja solmua, niin se ei tule sitten noista reijistä läpi. Sitten me pitäisi kiinnittää tää kuminauha, puukepit ja nämä lenkit tähän pulkkaan. Aloitetaan vaan menemään järjestyksessä täältä nurkasta. Lenkin täältä pohjasta läpitte. Ja sitten kuminauha. Sitten sen jälkeen puukapula. Ja sitten vaan vedetään. Ja nyt kun ne kaikki kepit on laitettu, niin sitten ei tarvitse pujottaa täältä enää kaikista läpi. Ja sitten kun pääsette tänne loppuun, niin tänne taas tuttu ja turvallinen 8 solmu. Sitten tehdään ekana tämä vetoköysi tästä. Niin yksinkertaisesti tehdään eteen vaan normaali lenkki. Se pitää aivan hyvin ja aivan tarpeeksi. Luonnollisesti sama toiseen päähän. Narulla on ikävä vetää, koska se sitten nykii koko ajan näin. Sen takia meillä on tuota kuminauhaa, mistä tehdään sen nykäyksen poisto. Ja tää sitten tehdään solmulla mitään muista. Ja tuodaan naru läpi, ympäri ja samaa reittiä läpi. Ja pitkistä päistä kun kiristää, se pitää aivan hyvin.
tää sitten vedetään siten, että siellä on kolme narua per puoli. Ja tässä on meidän nykäyksen poistaja. Ja tää pitäisi nyt saada sitten tuohon vetonaruun kiinni. Sen voi laittaa tämän lenkin kanssa tämmöisenään suoraan siihen karabiinihakaan kiinni. Ja sitten tehdä vain yhden solmun jonnekin tänne matkalle, että se sitten joustaa ton narun kanssa. Mutta tässä on mun mielestä se huono puoli, että sitten se jostakin syystä alat purkamaan sitä tai muuta yöllä ja väsyneenä pimeässä, niin sitten käy näin. Ja sitten saat väsyneenä siellä ja mietit, että miten vitussa tää naru nyt oli täällä ja sitten on kaikki taas pielessä. Niin siihen on helppo ratkaisu, että kiinnitetään tää suoraan vaan tähän köyteen kiinni molemmista päistä. Tää on nyt se ahkioon pääty, niin tää toimii samalla meidän jarrunaruna sitten alamäissä, kun tehdään se tähän aika lähelle. Ja tehdään se jonkunnäköisellä kasisolmulla. Tuodaan tästä kuminauhojen päältä tää vetonaru. Tehdään siihen se lenkki. Ja tullaan kuminauhojen ali kuitenkin takaisin. Ja sitten käydään tuolla narulla, mennään täältä. Pysytään kuminauhojen yläpuolella tuolla paksulla narulla. Ja sitten tullaan tästä tehdystä lenkistä läpi. Ja se näyttää tarpeeksi kasisolmulta. Niin nyt ne kuminauhat on tuossa omalla puolellaan ja solmu kiristää tuossa yläpuolella. Niin tästä nyt sitten otetaan jonkun verran, venytetään sitä ja otetaan tuota narua löysäksi tonne, että kun sä vedät sitä ahkioon, niin se veto tapahtuu tällä kuminauhalla. Mut sit se ei kuitenkaan pääse ihan äärimmilleen katkeamaan se kuminauha, että toi naru ottaa sit siinä kohtaa vastaan, että jos alkaa hirveästi olemaan vetoa. Niin se nyt on, tähän ei ole mitään mittaa mulla olemassa tai mitään mittausmenetelmää, mutta tässä on nyt tämän verran löysää narua. Se naru venyy silleen, että sitä saadaan tosissaan kyllä venyttää. Että sekin, että jos se hirveän lyhyenä tää naru tässä, niin sitten se kuminauha ei tee mitään, kun se ottaa toi naru heti vastaan ja sitten se nykii kuitenkin. Niin joku tommonen lenkki. Ei on niin justiinsa. Kas näin. Nyt kun kuminauha venyy, ja kun se venyy tarpeeksi, niin naru ottaa mukaan ja se venyy just sen verran, että se varmasti tekee sen ihan tehtävänsä. Sitten, täällä on nyt sitten se sinun päät, eli tässä on nyt lenkki, on tyhjää, meidän nykäyksen poistaja ja ahkion pääty. Pidempään päätyy lähelle sinua. Niin mitähän tästä nyt sanoisi, tommonen vajaa metri. Tehdään siihen pieni lenkki. Riittää oikeasti aika pieni. Kas näin. Ja tää on siellä sinun päädyssä nyt tätä narua. Tää on sun lantiovyössä kiinni. Ja sitten jos pitää vetää tuota pulkkaa, niin tästä solmun kohdalta saa paljon paremmin kiinni kuin pelkästään narusta, vaikka onnistuu siitäkin. Ja sitten jos tarvitsee lyhentää sitä, niin tämän saa sitten laitettua samaa karabiinihakaan kiinni. Vetonaru on nyt valmis. Sitten pitäisi saada tämä kärkilenkki kiinni. Pituus siinä on about sen verran, että mistä tämä ahkio kapenee ekan kerran, niin se lenkki on noin sen kokoinen. Ja syy siihen on se, että siinä on vähän tämmöistä liikkumavaraa, kun sä kääntyilet, ahkio tulee sulavammin ja mukavammin perässä, että se ei käänny niin tiukasti. Naru lävitte täältä pulkasta. Ja sitten tehdään siitä solmu, mutta mennään sitten vielä sen lisäksi toisen kerran läpi siitä. Tehdään tämmönen stopparipääty tänne. Ja sitten tuodaan se itsensä täältä ali ja koko paketin ympäri
mutta tuosta sitten juuri tehdystä lenkistä läpi kahdesti. Ja kiristetään. Niin nyt tässä nyt jää vähän häntää, niin sitä voi löysätä ja väärä pää voi kiristää sitten paremmin. Näin. Ja siinä nyt jää hirveä lenkki, mutta se liukuu tosta tuon läpi näin. Ja tää nyt on pulkan takapää. Tässä on 8 millin terä. Ja tehdään tohon neljä reikää tänne taakke. Ensimmäiset tulee tähän päälle, tähän tekstin kohdalle. Ja aika lähelle tätä kulmaa, kun tänne ulkoreunaan. Tänne pulkan takaseinää ja taas mieluummin lähelle kulmaa, kun tänne hirveä alas. Ja tähän riittää ihan vaan toi sama stoppari. Eli solmu ja toisen kerran kanssa läpi. Ja kireelle. Tää ahkion kärki täytyy vähän nostettu, tästä on toinen pulkka. Niin sitä voi vähän nostaa sitten ylöspäin, niin se ei niin pahasti auraa välttämättä lumeen tai jota kiinni mihinkään. Kuumemman puhallin tai hiusten kuivaa. Täältä ensiksi ihan kauttaalta lämmittelee sitä jonkun aikaa. Sitten yhtäkkiä huomata, että se muotoutuu ihan itsestään. Niin sitten vaan alkaa kääntelemään. No niin, tässä nyt vähän kuormaa rekvisiittana. Ei tässä painoa ole, mutta siinä nyt on vähän pinta-alaa. Niin saa vähän osviittaa, miten nyt sitten tämmönen kuminahasysteemi toimii. Hyvin yksinkertainen ja helppo käyttää. Noin puupalikat pysyy aina paikallaan, että ne ei liiku mihinkään pois. Niinkin yksinkertainen, että otat ahkio sun jalkojen väliin. Otat ekasta puupalikasta kiinni ja ekasta kuminauhasta kiinni ja se on kiinni. Tämähän nyt on todella löysellä täällä tää ensimmäinen. Niin se pitää vähän pitää kireellä tosta. Ja sitten ottaa seuraavasta kiinni ja tehdä sama. Ja sitten edelleen pitää vähän kiristää sitä. Seuraavasta kiinni. Ja puupalikka. Ja nyt siinä alkaa kolmannen kohdalla olla sen verran pitoa. Että nämä viimeiset 2 saa täältä vaan kun ottaa ja vetäsee. Kas näin. Näissä kaikissa kuminauhassa on vielä varaa. Tänne väliin saa tungettua sitä tarvittaessa sitten teltan ja patjat sun muut, mitä ikinä tuohon päälle haluaa kuormatakaan. Ja näin nyt sitten tarvittaessa pystyy säätämään näitä kuminauhoja, vaan vetäsee vaan tää puupalikan kautta vaan löysää. Niin sitten saa tonne ahkion etupuolelle sitä kuminauhaa myös tätä kautta. Nyt täällä on tätä löysää. Niin vedetään se ton palikan kautta. Ja sitten siitä eteenpäin taas tämän palikan kautta. Ja viimeisen palikan kautta tosta noin. Niin nyt ei oo. Nyt se on aika tasainen kireys. Tasainen kireys ympäri ahkio. Tässä voi ihan hyvin tarkoituksella jättää 1 tai 2 laittamatta kiinni. Ja sit sitä myöten saa huomattavasti enemmän sitten korkeutta näihin kuminauhoihin. Ja kyllä se siinä pysyy. Ja tarvittaessa kans sitten voi ottaa risteettä, nyt on tää takimainen puupalikka. Niin sen ihan hyvin voi laittaa tähän seuraavankin palaan kiinni. Niin nää kuminauhat kattaa nyt sitten enemmän pinta-alaa tosta. Ja sama tälle. Sen voi ottaa tosta, laittaa tuonne seuraavaan kiinni. Että näitä voi sitä käyttää ihan miten lystää. Ja nää nyt sitten ei oo nää, mitkä ei oo käytössä, niin ne pysyy tuo sivussa
eikä ole tiellä. Ahkion vetämiseen sitten voit hankkia ihan omat valjaat, mihin pistää toi naru kiinni. Tai jos sulla on pikkureppu, missä on lantiovyö, niin sekin onnistuu. Mä en nyt näyttänyt, miten tää vetonaru tehdään, tai repunnaru, koska vaihtoehtoja on muutama. Nyt jos sä oot onnekas ja sulla on tämmönen reppu, missä on jo valmiina tehtynä ahkion vetoa varten tämmöset lenkit, niin hyvä. Niin sitten ei muuta kuin vaan hakaset kiinni ja tommonen pikku lenkki sinne. Ei tarvitse olla kovin pitkä. Sitten jos sulla ei ole tommosia, mutta sulla on se reppu, missä on se lantiovyö, koska se on pakollinen, niin sit sä vaan laitat sen narun tästä repun ympäri, mut lantiovyön yläpuolelle. Ja kannattaa sitten käyttää aika ohutta, että ei ole hirveän paksu sitten naru tuo painamassa selkää. Tää on, onko tää 4 millin narua? Riittää ihan hyvin. Ei ole todellakaan tarpeellisesti repulla ahkioon vedetä, että hankit tämmösen, missä on nuo kiinnikkeet valmiina. Onnistuu aivan hyvin ilmankin. Sitten meillä on tää vetonaru. Minkä takia se on tän näköinen ja solmu ja kauhean sekavan näköinen, mutta ei se mitään. Mä selitän sen. Ja ensimmäistä tää reppuun tuleva naru pitää olla sen verran lyhyt, että pystyt itse käsittelemään sitten. Kas noin. Sitten tässä on heti tää ensimmäinen pikkulenkki, mikä tehtiin. Niin se on sen takia, että jos pitää vähän sitä ahkioa vetää ja oikoo johonkin suuntaan, niin tässä saa vähän paremmin kiinni. Toinen syvempi tarkoitus sillä on se, että tarvittaessa senkin saa tänne samaan hakaseen kiinni. Kas noin. Ja nyt meillä on pikkusen lyhyempi naru. Jos on vähän mutkikkaampaa maastoa tai muuta, niin on mukavampi vetää lyhyellä narulla. Mut sit jos, tää nyt on korostettu esimerkki, että mitä lyhyempi naru, niin sitä enemmän se ahkio tulee keula pystyssä. Ja sitten pitkän ajan kanssa sitten peräpää kuluu ensiksi puhki. Ja sitten meillä on tää seuraava lenkki, mikä nyt oli sitten se nykäyksen vaimenni, eli se venyy tämän verran. Ja se venyy just sopivasti, kun ahkiossa on kuormaa, niin sitten se vedetään täällä kuminauhalla. Se tulee paljon sulavammin perässä. Ja no, niin kuin sanansa mukaan, niin ei nyi sitten. Nykäyksen poistaja. Mutta sitten tarvittaessa, kun ahkio jää jonnekin suon pohjaan kiinni tai jyrkkä mäki tai muuta, niin tästä saa todella hyvin kiinni ja sitä pystyy ohjaamaan todella näppärästi joka suuntaan. Et sit kun siinä on hirveästi painoa, niin se on aika ikävä täältä lähteä sitä nykimään. Niin tosta vaan kiinni, niin nousee sitten vaikka sitä suon silmästä sitten ylös. Ja sit samalla tää nykäyksen vaimenin tässä on meidän jarrunaru. Et kun alamäessä ahkio alkaa valumaan sitten omin voimin, niin sitten se meidän ahkiomme valuu näiden kaikkien päälle. Ja kuten huomaatte, niin se ei sitten liu enää yhtä helposti siinä. Hyvä se vetonaru nyt sen monimutkaisempi ole käyttää. Se näyttää ehkä alkuun vähän kummalliselta, mutta ei se lopulta sitten ole. Ja sitten kun ei ole mikään ylipitkä tämä naru, ja meillä on täällä takana tää kantokahva. Sen narun saa siitä lävitte. Ja pistettyä kiinni sitten tänne samaan, niin se ei sitten matkuttaessa jossakin autossa tai muualla, niin on niin pahasti tiellä. Toi takalenkkihan on semmonen hyvä lisävaruste, ei pakollinen, koska tätä ahkioa pystyy kantamaan myös näistä reunoista. Toki tää on nyt todella kevyt, niin tää on kauhean helppo. Et sit kun tässä on kuorma, niin nää antaa kyllä periksi, että ei sitä pitkiä matkoja pysty kantamaan noista reunoista. Ja kauhean pitkä syli saa olla, että jos olisi vaan pienet lenkit, niin loppuu mitta kesken. Niin senkin takia tää kärkilenkki on aika pitkä. Ja tässäkin kahvassa, ettei sitten hirveän yseksi kannata jättää. Niin tästä sen sitten kannettuu vähän helpommin autoa ja autosta poistaa minne ikinä. Ja sitten tarvittaessa tähän sitten pienellä narunpätkällä ja parilla hakasella saat sitten kaverin ahkion kiinni,
jos käy joku hätäongelma, pitää sitä kaveriahkioa vetää, tai jos sulla on hirveästi roju, että tarvit 2 ahkioa, niin tohon vaan kiinni sitten se toinen, niin kyllä se sieltä mukaan tulee. Tosiaan oli minun versio nyt sitten parispulkasta ja sen käytöstä ja tuosta vetonarusta, niin toivottavasti siitä oli jotakin apua sullekin, niin ei muuta kuin hyviä reissuja ja niin edespäin.